Se hetki muutti hänen elämänsä. Vei hänet aivan uuteen maailmaan. Ja elämään, josta hän oli vain uneksinut. Nyt saat tietää, mitä onnellisen lopun jälkeen tapahtui, kun Walt Disneyn hurmaava satu jatkuu. Tuhkimo 2, Unelmien prinsessa. Tavallisesta tytöstä tulee prinsessa, upouudessa koko illan videoelokuvassa, jossa tapaat klassikkotarinasta tutut hahmot. Mukana uusia sävelmiä sekä mainio uudelleensovitus laulusta Bibidi Bobidi Boo. Unelmista tulee totta, kun Piasta tulee prinsessa, joka seuraa sydämensä ääntä. Tuhkimo 2, Unelmien prinsessa, VHS-nä ja Disney DVD:nä.